moikka! Ajattelin kuvata teille nyt videopostauksen tallilta. Kello on 2:20 ja nyt olisi tarkoitus siis lähteä. En tiedä vielä mitä teen. Varmaan menen ratsastamaan kentälle, jos on vapaata, jos tekee mieli. Tai sitten lähteä maastoon. On mulla kyllä ihan siis ratsastushousut jalassa, että voin tehdä mitä vaan. Onhan hirveä, kun mä en oikein tiedä. Siis tää kevät just sitä aikaa, että tuolla on niinku lämmin, mut sitten tässä on lunta. Niin mä en tiedä, pitäisikö mulla ottaa saappaat vai kuomat jalkaa. Tai kuomat olisi lämpimät, mut sitten jos olisin saappaat pitää paremmin vettä. Ja mun on varmaan pakko raahata kummatkin kengät autoon, niin sit pystyn tallilla katsomaan, että onko siellä mutasta märkää vai kylmää jäätä ja lunta. Tuossa videolla näkyykin äsken tää ihana synttäripallo. Sain tän mun kavereilta, kun täytin 18 pari viikkoa sitten. Ainakin täällä on hyvä ilma. On tuolla niinku auton mittari näyttää, että on itse asiassa 1 aste lämmintä. Ja nyt mä oon ajamassa just tallille tässä näin. Tuo kamera näyttää, että se heiluu aika kivasti. Viola löytyi. Ja jäi kiinni pieni höppäseni. Niin. Sitten lähdetään talliin. Eikö vain Viola? Lähdetäänkö talliin? Lähdetäänkö? No siis, ratsastin nyt vähän vielä puoli tuntia. Ja sanotaanko vaikka, että huomasin vuokraajan käynyt eilen. Ei ollut niinku hevonen yhtään omilla asetuksilla, niin oli vähän inhottavasti ratsastaa. Että tää kerta meni todennäköisesti valuutasti siihen niin, että taivuttelin vähän, ratsastin ympyröitä ja ite ilman jalustimia sit osaan matkaa ja yritin lähinnä kuulustella sitä vähän omilla asetuksilla takaisin. Ei kyllä ollut mikään ihan mukavin ratsastuskerta, mutta ei nyt sieltä ihan pahimmastakaan päästä. Eikö vain Viola? Onko sinulla jotain sanottavaa tähän? Täällä on vähän pimeätä nyt, kun tallista katkesi sähköt. Vähän aikaa just sitten, niin pimeässä täällä laitetaan tavaroita. Aivan pimeä kissa. Ei näy mitään, ei. Nyt jo 10:04 ja mä oon just eilen vasta kotia päin. Tallilla käyty. Ja aikaisemmin kerroinkin jo rattuusjälkeisiä fiiliksiä, mitä en nyt sen kummemmin vielä avaamaan enää. Oli vähän miten oli. Ei ihan paras
tapaus. Huomaa, kun oli Vulkara käynyt eilen, niin ei ollut kyllä yhtään omille asetuksille se hevonen. Kun tottunut nyt tässä menemään viime aikoina sellainen, että se on just semmonen, mitä itse on sen ratsastanut viimeeksi. Olen tuon tallin puolella kuvaamaan aika paljon kännykällä, koska kamerassa on ihan muutama prosentti akkua. Se oli ihan loppumassa kesken. Ja kännykäkin sitten, no tiedätte miten iPhone toimii Suomen talvessa. Oli vähän välin jäätymispisteessä, niin silläkin tuli vähän vaihtelevasti kuvattua. Samoin kuin tila loppu kesken. Että voisin tyhjentää kännykkääkin joskus ja joskus varautuu vähän tarkemmin näihin näin. Voisin kuitenkin toteuttaa tämän videopostauksen, kun mä oon viimeksi kuvannut tämän tosiaan siis 2015 kesällä, niin vähän vaihtelua noihin peruskirjoittuihin blogipostauksiin. Kiitos kun katsoitte ja nähdään taas!